Juoppopressi-osakeyhtiöstä hyvää iltapäivää. Onko autotallin pöytäsi taas tämän näköinen? Tölkkejä täynnä. Inhottaako se sinua? Ei hätää. Nyt Juoppopressi-osakeyhtiöt, aputoimin nimeltään Pierun nuukuttelijat, tarjoaa sinulle ratkaisun. Jos et löydä omaa Juoppopressi 5 tonnista, joka on piilotettu johonkin tämän romukasan alle autotallin toiseen nurkkaan, ei hätää uudelleen. Nimittäin Juoppopressi-osakeyhtiöt esittelee ratkaisun, joka on tässä, kuten näette. Ettehän te, sori, nää oli eessä, te ette näe mitään. Aivan uuden uutukainen Juoppopressi Garage. Lausutaan Garage. Pöytään integroitu juoppopressi. Enää ei tarvitse lähteä puristinta meuhkaamaan pitkin huushollia. Laitat sen työpöydän sisään. Painat tuttua nappia. Juoppopressi Garagen takomäntä ilmestyy sieltä. Painaen tölkin täysin lyttyyn. Automaattimagneetti piti tölkkiä turvallisuussyistä hetken aikaa vielä siinä. Se tippuu lonkerokoriin. Sinne meni. Juoppopressi Garage. Kaikille, jotka hukkaavat juoppopressejä. Tämä on integroitu taloosi. Ellet hukkaa taloasi, tämä on aina tallessa. Siloinen pinta takaa työpöydän saumattoman käytön edelleen. Juoppopressi on tehty 15 senttiä vahvasta pleksistä, teräksisestä takomännästä ja 1000 hevosvoiman polttomoottorista, joka toimii sähköllä napista. Hyvin piilotettu nappi on kätevästi esillä. Sen löytää myös vauva. Tämän voi tilata, jos tietää mistä tilaa. Juoppopressi Garage. Kaikille alkoholisteille. Jos ihmettelette, kun videoni vapisee, hukkasin juovuspäissäni kameratelineen. Pahoittelut siitä. Hyvää kevään jatkoa teille, vaikka onkin syksy. Kiitti ja hei!